Kävi mun mielestä. Monton päällä yksi. Duolitsi teillä vihulla. Suora yksi, kakkosen. Yksi lapio. Lapio. Kitit headit. Kakkonen. Longi miina. Otankin. Eili kitit. Longi. No! Ais joo. Aa. Miten mä oon valoissa? Toinen tulos. Mä menen päälle. Vittu muu. Bossi. Vittu. Mikä toi oli? Oli mulla ovikello. Kuulosti, että mä oon tarjolla ja ruokaa on valmis. Mitä vittua? Pitäisikö mennä avaa tuo ovi? Joo. Mitä? Mitä vittua? Nice. Last lane. Holy shit. Vitun kova. Holy. Bombi immune. Last elbow. Oho. Vittu hiiri! Saatana! Tää vitun sensori on niin likainen. Lens toi. Yeah! Arroz Hedichon. Niet tupi. The oldest Minecraft anarchy server. Viislikä, niin mä naden itteni. Viislikä, niin mä rupeen vittu vatkaamaan. Käy nyt vittu miinottaa. Tuoma vatkaa sitä. Joo, mulla on pallotkin. Rikkoton saapa. Yksi Mä menen alppeen. Bossi vielä tässä. Jäi sekin. Nice. Pommi. B-puolella ollut yksi. Nousu Voi olla yksi. mutka. Pontainen. Jäi. Pleikkaa. Juu, linkki pääsee etet kylkeen sitten. Jäi midi. Mä valosin. Hei vittu se koodaa. To finish it off here. Hit the post. Oh, what a goal. That is truly special. Mikä ikkuna alla?